Tilatkaa video. Tässä videossa me trollataan toisiimme. Tää on Battle Royale. Niin. No, ei tää tiedä. Mä haluun trollata. Me ei pystytä trollata, mut ei tehä Skypeessa. Ei sit saa ihan jopa trollata. Tää jopa tai ei trollata jopa. Katsojat, tiedättekö, että nytten on tullut tämmönen uusi semmonen niinku kesäpaikka tonne Sankuraalin, mikä ikinä onkaan, Rokin viereen tonne on johonkin tullut. Ja Twitterin äänestys on nyt, että lähteekö se miltoin vai lähteekö siihen edelleen. Mitä mullakin on kruunu? Mitä? Mulla on lagaa, tää peli lagaa. Mitä, miten mullakin on kruunu? Eiku ai niin joo, kun mä silloin yksi päivä voitin mun isän kanssa, kun lähdettiin serkuille, niin muistakaa. Jos ihmettelette, miksi mulla on kruunu, se on vaan siitä, kun me voitettiin, kun me pelasin tietokoneella kerran. Jos haluatte lisää tietokoneen videoita, niin pistäkää kanava tilaukseen ja tilatkaa kanavaa. Jos saadaan jossain vähän 100 tilaajaa, niin siitä tulee Facebook-kanava ja sitten... Ei Facebooki, vaan siis tuosta Fortnitesta tulee 4 tunnin spekki. Niin, se oli vaan brändi, että mä laitan Instagramin, koska alle yli 16-vuotiaat saa vaan laittaa Instagramin, niin mä oon vasta 8 kohta. Mä oon 27. Ethän. Tullut kanavalla, ei se tietää. Katsoit, ette ole tietänyt mun ikää ikinä. No se on 7, kohta 8. Miten niin? Mä oon täyttänyt 8. Mä olin mun iskän synttäneet. Mm. Ainakin hyvä alkua se. Miksi tää tulee näin? Miksi tiltti on parantunut. Tää peli on niin laginen tästä. Rip tää peli on niin ärsyttävä. Tää ei kuole! Tai häksää. Tai on botti, joka häksää. Aina nyt mun se ei osannut ampua. Se oli botti. Siis mulla puuttuu enää yks ase, niin mulla kaikki sinisiä vaan. Mä oon vetänyt niin mun pikkihaasteen vaan. Katsotaan, osaatteko edittää. Laittakaa kommentteihin. Mä en siis tarkoita, että te olette jotain noobeja tai mitään. Vaan siis kertokaa kommenteissa. Kertokaa vaan. Ei se niinku... Mulla on sielke. Kato, se pizzeria on tuho... Se pizzeria on tuhoutunut! Joo, tulee. Oi! Mä oon 3 HP! Vedä sitä turpaa ja vähän äkkiä. Siinä! Tässä on duo. Tapanne. Mä legit 3. Minuri! Saiks se sen nuulla? Striker. Saaks mäkin? Saaks mä tuon SMG? Tänkö? Niin. Bom bom. Mulla. Tää on sininen. Varo. Mitä? Joku suomalaa. Näin me on pitkiä haastetta. Ei kannata. No se on vähän ärsyttä, kun et voi ottaa mitään legendaryä tai mitä tollasta. Niin, silleen kun tulee kun legendarusta Riker vastaan sitä voi. Haluuks sata? En, kun mulla on jo sininen. Niin ei kantoa, nais. Eihän täällä oo mitään ampumassa. Tuo lähtee pakoon, toi on ihan selvä botti. Hyvätään sen tälle. Täällä on se. Tänne. Ei se oo siellä. Ai eikä. Mikä toi oli sitten? Mä katsoin, että se ei oo. Ui hemmetti, tää lagaa. Ei se edes niinku... Ei pysty edes kuoneen vetää. Luuletko, että joku osaa Xboxin kuoneen?
näin noki. Miks tää lagaa, joo? Miks tää lagaa niin paljon? Mä en pysty edes edittämään. No se on vaan hetki. Niin, kohta kuitenkin loppuu. No sä justiin levelit. Tietysti tää halipuikko on 72 levy. Joo. No, skannaat sää totta. Jos tää autos lagais. Hyittää mutta. Pysy paikalla, mä heitän imbuskranaatin autoon. Pysy kaukana. Paru! Vaari! Mä jää kilttiin asuun. Patle läpis pystyy. Mennäks kohta? Katso, et mennään vaan kohtaan patle läppiä. Te laittakaa äkki kommenttiin tän pelin aikana, että mennäänkö patle läppiin vai ei mennä patle läppiin vai paru. Venatkaa katsojat, venatkaa. Vedä sinäkin, Karla. Laita nopee, katon, että onko sun viipeenä. On. Dark Vader! Mä menen hakkaan Vaderi. Ei oo kyllä viipeenä. Me tappaa Dark Vader. Sä voit ottaa sen, koska mä näytän. Missä se muna veidät? Tuolla. Katsotaan, jos te laitatte yhdenkin kirosana vaikka... Tuolla mä näin se. Niin te lennätte, kain seinää. Ei ihan. Mitä? Haa? On kun on kyläläisessä nimeä. Jos vaikka minet katsoa, niin on tylsä peli. Niin, se on ainakin hyvä peli sillä sus. Meidän servoja. Ai se on tossa. Se Barbie-leitä. Se Barba-papa. Se Barbie-leitä. Miks sä heti ton? Et sä eksis kato sen, että alkaa jo mahtia. Barbie-leitä. Mulla on Barbie-leitä. Vitsin Barbie. Älä kuole. No, tää ei lagita yhtenä. Joo. Tää voikin lajeesaa. No tuukka. Siellä on oikee. Eihän on sun sen Stormstrooper. Stormstrooper. Sä on ollut kauan Stormstrooper. No tuotto! Ase you love me. Oi! Mä... Tapas sitä. Ammu sitä. Kuole. Sinne. Miten se kuoli? Mä tapaan vielä Stormstrooperit. Mä en se kuolla näille Stormstroopereille. Mä oikeesti... Vedä minit. En ne vedä mui pummikkaa. Nää on niin ärsyttäviä. No niin, eka Stormstrooper. Oja! No niin. Äkki. Kyllä mä kerron. Ootaseks tossa? No nyt on ainakin. Mä heitin kun se lagittaa silleen, että sun pitää uudestaan, se olisi ton verran HP. Niin. Sit se olisi vähän ärsyttävä. Niin. Mä en kyllä ymmärrä, miksi mä otan tämmöstä roolista. Stormista roolista. Tää ei oo enää huono katsoja. Hei, heitä ne splashit tänne. Mäkin haluun splashia. Splash! Älä vielä käytä. En mä käytä. Koska ei sitä kannata. Musta tulee vaan splasheja, medaaleja. Eikö nyt medaaleja kannata näin? Mä menen alueelle. Mulla on aika hyvät lootit. Mulla on jopa tällainen sinisenä ja tällainen ja tällainen ja tällainen. Niin. Tuo Striker on mun mielestä ainoa. Tai nyt toi äsken on ranskaisen tämmöinen. Niin mulle tämä on parempi tämä kuin tänne. Eipä ei ole parempi. Mut on toi nyt ihan hyvä. Eikä niin? Thank you.
sanot, kun mä vedän pikiläijän? Mä kuolen potille! Tää lakas. Oi! Pino! Meinasin kuolla. Näin, että se oli tuossa oli ollut vihreä jätski. Mitä? Vihreä jätski. No joo, onpa huono jätski. Kilo täyteen. Näytä sun edite. Mä en osaa yhtään, mitä päätyy täällä. Niin, no tietokoneen se on mutta paljon paremmin. Paitsi kun siellä on juu. No se on bottia. Tää! Oi! Ne on ollut kovaa tiukkaa. Ne ei puhuta yhtään. Niin, elikkä bottia. Tää jos lopettais logoamisen, auttaa. No, mistä nää ampuu edes? Eikö nää on niin botteja? Paljastakaa jo! Tämä on poliisi Santtu. Poliisi Santtu. Veitäpä tälleen. Niillä on ihan sikakireaa. Ne on tossa. Missä? Tossa! Tytytytyt! Mä klippaan tän! Älä! Tää tulee boksiin. Tää on joku maailman distanse. Oikeesti. Meillä on, mulla on 5 nukkii. Ja mulla on 2. Mä olen edelleen. Mä olen edelleen. Tuleeks tästä kruunuvoitto? Jos tulis. No, 1000 likee. 1000 likee, jos tulee voitto. Ja mä oon tosi onnellinen, jos tulee tuohon liikeestä. Meidän pitäis Karlo joskus tehdä yhteinen kanava. Ehkä sit kun mä oon vaikka aikuinen tai joku tollanen. No vaikka sille, että jos me ollaan... Tehdäänkö sille, kun me ollaan... Koisto! Auta! Mitä toi vanhoittaa? Se on duo. Mä oon diipolle. Mikä siellä on vähän lehto päällä? Toi oli botti. Mä en voita näitä, kun tää pitää hemmetti lagittaa! Niitä on ihan vituni. Lipsautti. Miten niin lipsautti? No nyt voi... Pistikö kommentti joku? Laittakaa like tälle videolle. Oota, käydään loppuis katsoa, tuliko kommentti. Kato, tuliko kommentti. En mä näe, kun mulla on video keskeen. Katsoa, haluutteko battle läpi vai... No varmaan battle. No, mä... Kumpi battle läpi... Battle Royale vai Party Royale vai tai trolli battle läpi. Battle läpi. Mä halutaan trollaa toisiimme. Joo. Battle läpi. No niin, koko ajan battle läpi tulee. Häh? Kukosko tää peli? Nyt bugaa ihan huolella. Onko tää peli on rikki? Korjatkaa pitkään tää peli. Käynnistetään uudestaan. Korjatkaa tää pitkään tää peli. Tää on paskana tää peli. Nyt sä sanoit. Tän haittaa se vähän se paskana. Jos te ei uututa tää näyttä Karla, niin mä tän ikinä. Joo, ei nähnyt. Mä vaan vähän irrottelen vähän mun kynsiä. Näillä ihmetelkö, jos mä en oo tubettanut pitkä aikaa. Niin, koska se... Mä pidän aina välillä ainakin taukoista ja sitten. Niin, meillä on ollut kyllä aika paljon videoita. Ihan. Saadaan hukkaan. Ei me saada paljon videoita.
mä saan aina aamuisin. No niin. Ei kukaan. Kiitti, Big Games. Te ette kuulu mitään, Niin, jos kuulitte, niin ootte vähän outoja, kun laitatte korvan siihen mikkin kohdalla. Niin. Koko on, että kun kuulla kauhutarinoita. Tämä mainos. Tämä mainos, älä noita. Ette bännää mun juttuja. Tätä. Vaikka. Tätä. Sätkii kuolankorinassa. Tähän vuoteen on mahtunut kaikenlaista. On maalattu uhkakuvia, lietsuttu pelkoa ja yritetty jakaa kansaa yhdenvertaisesti kahtia. Mutta kuten kaikkiin menneisiin ja todennäköisesti tuleviinkin vuosiin, mahtuu niihin aina myös jotain hyvää. Kerro meille kommenteissa sun parhaat hetket tai niin asiat tältä vuodelta. Niin just ei kuulu. Mulla itselläni ainakin ne, että on päässyt tulemaan mielenkiintoisessa projekteissa mukana. Pystynyt olemaan yhteydessä mulle tärkeiden ihmisten kanssa ja kyennyt kaikista huolimatta jatkamaan työkseni tätä kanavaa. Ja siitä suurin ja nöyrin kiitos kuuluu tietysti teille. Mutta lyhyt ja pyylevä ystävänne kaipaa myös silloin tällöin hieman lepoa ja hiljaisuutta. Joten siirrynkin tämän videon jälkeen lyhyelle joululomalle ja syvennyn suunnittelemaan seuraavaa vuotta. Haluaisin nimittäin sekoittaa vähän pakkaa ja tehdä jotain katsojat, muuta ja jännittävää tällä kanavalla. On sanonut tietysti näin monesti, mutta nyt saatan olla jopa tosissani. Mut hei, katsojien kokemukset, viidesosa. Teillä tuntuu riittävän mielenkiintoisia tarinoita ja kokemuksia vaikka muille jakaa. Ja nämä seuraavat ovatkin vähän pidempiä sellaisia, joten lopetetaan lätinät ja annetaan taas puheenvuoro teille. Haluan jakaa sinulle paranormaalin kokemuksen, jonka koin lapseni kanssa noin vuosi sitten ensimmäisen kerran. Lapseni oli tuolloin noin 2 vuotta ja erittäin taitava puhumaan, ja kyseessä oli aikainen aamu loppusyksystä. Tässä on nyt joku vauva. Olimme lapsen kanssa suorittaneet aamutoimemme täysin normaalisti ja odottelimme kellon matelevan kohti hoitolla. Istuin itse huoneessa, kun lapseni leikki lattialla. Yhtäkkiä lapseni kääntyi kuin salaman iskemänä. Kato. Sitten tuo vain huikkasi, moikka täti, ja oli liikkiä. Tässä kohtaa oli vain niskakarvat pystyssä. Mistä toi ääni kuulu? Tosiaan näin itsekin samaiselle ovelle, eikä siellä ketään tullut. Huomioon, meillä oli siis kotona aivan täysin valmistuskaalle, eikä tässä ole maustella mitään yönää varuksia. Kuitin keväällä ääni. Anteeksi ostaa, kunnioitti vähän sen muodon. No mitä siitä? Kaikki tekee tolleen, paitsi on. Mitä tolle rokin päälle on tapahtunut? Tossa joku vitsi suoni tossa rokin päässä. Mene. Haastaa vielä kuijeri. Mulla lagaa. Mullakin. Mitä ettei junesta? Mikä jättelyauto täällä? Mikä ice cream auto tässä? Hei. Mitä? Mitä? Mä en pysty liikkuu. En mäkään. Noni. Mua ei saa hakkaa. Vittu. Mä olin tän lagin takia melkein. Nyt ei saa olla pliisin Dark Vaderia vielä. Ja muuten me poistetaan tää pelkästä. No vittu, Vaderi. Vittu, mä en pysty liikkumaan, saata. Suure vaan. No kohta. Joku niin. Ihan kohtaa, kuule, kun mulla lagaa. Mulla lagaa! Tää peli on rikki. Ei ole, se vaan
Se vaan ajat vaan suuttuu. Tässä on ajan. Joo, tää on botti, eikä ne eikä tänne. Mistä luukit? Sanotko sun mitä ihan riivuuttaa, mut... Vino nyt, kun tässä on pelaaja. No ihan sama ei kiinnosti, mä tuun sinne. Pitku tää logo! Voisko tää lopettaa tän lagaamisen? Ei se lagaa, kun et vaan heitä sitä vittu. Kato! Lähteekö? Ei lähe. No lähteepä. Ei tää lähe. Ja ei oo mun syy. Kun ei lähe. Kato. Niin ei lähe. Niin, mitä sä alat turhaa syyttää mua? Tää peli on... toi vitsi. Toi Stormtrooper vaan lensi silleen. Tässä on Vader. Mikä toi on? Hitto pystyy hittaa. Niin se vaan tää bugin. Ei mitä tuohon ei pysty hittaa. Tää Stormtrooper häksää. Ei häkkää. Mä otan bugin näkin sen hittaa. Ei! Ei voi lagata näin paljon. Ei! Tää ei pysty rakentaa. Ei! Kuole! Vauva kuole. Vauva! Ja pysty! Vauva! Älä ammu mua! Vauva, kuinka hitaasti se juo. Anteeksi äsken, kun mä kiroitin. Se oli vaan tän bugin takia. Pitsi! Oihan taateli. Oihan taateli sentä. Pitsin taateli Vader! Mä kuolin Vaderillä. No niin, mä kuolin Vaderillä. Ei tässä voi muuten tehdä mitään tässä matsissa, kun tää lagaa niin paljon. Ei tuolla ole pahveläppiä. Aina vaan pitää pahveläppiä, kun mitä pahveläppiä se on? Ei pahveläppi ole aina, vaan kyllä mentiin loistaa siihen sitä pelimappia. Mä luin, että tuossa on luki paska. Miten? Mä luin vaan. Kyllä ne matsiksi mainitaan Explore. Mä olisin niistä poistaa Rannibaan kiinni ja painaa. Niin, jos pystyis. Oikeastaan mä kohta lopetan tilauksen. No nyt ei enää lagaa. Ei lagaakaan. Paitsi vähän sen. Niin, kohta kuitenkin se alkaa taas lagaa. Niin, nyt tulee HP näköville. Ja mitä, mulla on aivot. Mä soin joka kudin tuohon päähän, kato vaikka. Niin, koska sun aimi. Mitä? Lentetään tonne. Mennään hakemaan. Ei kun lentetään tonne lumivuorelle, sinne mennään ehkä veikön. Mä haluan mennä sinne volttiin. Tuollakin on valtti. Toi on toi paikka. Ei voi niin jo, onhan siellä. Niin. Sitten siellä on kolme puolta. Niin. Valti. Mietitkö täältä oli sen aeromaskin, niin se on vaikka... Ei ole vaan olla kaikki, vaikka siinä keskipaikkaan, niin saa okay, tässä lobbys on pro-pelaaja, mä näin jo, joku edittas seinän, et se veti kuodit. Joku veti kuodit äsken. Nyt kiitos, Jepikki. No niin, nyt alkaa. Mut onneksi, toi on ehkä vaan alkuvuki vaan. Mä en saa asetta läntiin. Mä en saa legit asetta. Niin, se voi vaan hetken vaan olla, mut se... Tää kokeilu ottaa toi. No, ku... Venaa, mä en tuu vielä vastaan valittiin.
Ei vielä mennä avasta valo. Tom para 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 be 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 para be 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 be. Ala vielä. Ihan oikeesti. Mä saan avata myös. Mä saan tän. Miksi tää tulee aina näin huonoa luustia? Ne riippuu vaan tuulista. No, ei tänään ollut niin hyvä tuuri valottiin. Ajattele, kun se tornado tulis tänne. Jaa, eikä tulis tornia eikä mitään. Me oltais jumist tuolta valotis. No niin, nyt se alkoi taas lakaa. Mulla ei kaadu paljon. Mä menen alas, eikö niitä siinä en tehnyt. Niin. Mulla on charge S. Mä näin, että tuossa olis ollut se alas. Onks vielä? Jaa, no niin. Katsotaan, jos te katsotte tätä liveä nyt, niin miksi te ette kommentoi? Ootte vähän outoi. No, miksi te ette kommentoi? Ja sitten voi ihan johonkin lakkoon tuli tässä. Meidän polo on paljon parempi, eikö niin videoita? Me voitetaan. Voitettais joku väpätin verukset kaikki. Paitsi väpätin veruksella on aura. Se pitää joku jotain silmäkukkia auralla. Siis hyi hemmetti. Hemmetti ekki rosana tentii supeesta pännää, että ne näyttelen hyppäin ikkunasta ulos. Tai sit kaadua vaan tekee uuden akkauntin. Vasta aarralla. Toi ei oo mikään bohti, kun osaa puutata. Tapa se pikillä. Ei. Toi ei nähä sua. Mikä vitsi Griso? Niin. Cristiano Ronaldo. Saaks mäkin luuttiin? Täällä on ollut muuta ja. No, niin kun ei oo panoksia melkein yhtään. Kaikki panokset on vaan pöydettä. No niin, on tosi täällä. Okei, se on niin pieno. Moi. Moi. Leon, mut Nino lähti. Okei. Okay. Nino lähti, kun sen piti lähteä. Noni. Onks teillä ollut kivaa? On. Hyvä. Kartchampi. No. Meidän pitäis aika lähteä lintsille. Okay, mä vedän täällä täällä. Vedät kavaa. Ihan rauhassa. Me ei jaksa tulla pelaa tietokoneella, kun... Niin kuin ei pysty pelaa yhdessä silleen kunnon vai mitä? Niin, koska tää lagittaakin. Ota Leon pois jalat näin tyyli. Kiitos. Mutta äiti muuten syy. Niin, se rupeaa aina rakeen. Kuu, jos äiti vaikka näkee, että sulle ei ole. Olet jalat, kiitä saatana! Oikein se on aina välillä siellä. Nyt jalat pois siitä saatana, tai tulee turpaa. Hyvä kuva. No. No, me voidaan leikkaa se kohta. Ne. Me kyllä leikataan toi kohta. Ainakin pari osaa, koska tässä on vähän kiroilu. Isä vaan laittaa. Oh my god. Holy shit. Oikeet maka. Hei, ei nyt. Maka tuli kiroille. Matilta pois. Mun piti vaihtaa se uikkaa. Tiesittekö, että nää on tullut takapeliin?
Kaikki varmaan tietää. Kaikki tietää. Jos joku ei tiedä. Mutta leikittää puki. Noni. Leikittää puki. Mulla ei ole mitään pumppu. Vielä enää. Kun joku tyyppi kämppää jossain seinän takaa. Hello. Ja tietysti vielä X ja kuulitanin sellainen. Sä saat tän pumpu. Ota pumpu, eikö? No varmaan tiedä. Mitä? Niin, toi Slepsandro on koko ajan ollut tommonen. Kyllä se on kisto. Kun meillä on vielä Slepsandri. Mä en kyllä ymmärrä, tai vaan rumeempi paikka. Mut on kyllä hyvä juttu. On tää ainakin ihan... On siellä aika paljon luukkuja. Mitä? Toi. Ai täällä on jotain simpukoita, mitä pitää liian laittaa oikein, kun vitsi saa vaan. Lopeta kiljuminen, senkin apina! Turpa tuli. Koska mä tiedän, että sä oot semmoista. Mä oon täällä. En. Ne on harmat pistoolit. Nää on mun itse. Mitä tää äijä tekee? Mä oon mukaan mukaan. Harmaa pistooli on hyvä ase. Ei ihan. Se oli vitsi. Sori, jos sulla olisi ollut jo harmaa pistooli. Mä olisin ampunut varmaan saankin täällä. Ja vielä defaatti. Ja defaatti laajille. Defaat backlink. Hyi, ei luoris backlinkissä. Mä defaultin. Niin. Mä muu. Etu defaultilla. Hei, mitä sä teet? Tän porukkaa. No, sun piti vaihtaa nyt. Mitä sä nyt teet? Vader on täällä. Ihan. Miks mä näin tuolla, että siellä oli punainen merkki ja Dark Vader? Joku toppu olikin Dark Vader. No, se oli varmasti joku tyyppi, joka ei sitten ole aito. No nyt ainakin jotkut tyypit näki mut. Niin botit siis näki mut. Et pöllistä mun toppoa. Se on juo. No niin botit. No saat sen viimeisen. Tää on remont. Mä haluun luutin. Sulla on paremmat luutit kuin mulla. Tuu Jeesa. Siellä takaakin on äijä. Tässä on floppereita tällä yhdellä äijällä. Floppereita. Tapas se. Mitä? Toi ei oo botte. No ainakin kiva juttu. Niin, ettei kaikki on botteja. Täällä mä saan ainakin kuule sieltä kun takaa. Tuu jeesa, takaakin huomuta. No tuu täällä. Miks mä otin tämän SMG? Mulla on harmaa pistooli. Älä on pro. Niin, no. Ainakin noobi, kun lähtee vielä pakoon. Tuu tänne. Tää on noobi, kun lähti pakoon.
tuu tänne, miks sä menet fightaa? Tänä voit fightaa. No onko täällä mob fightit? Ei noin, näet täältä box fighteilta. Boxeri fighteilta. Näyttäpä bokseri fighteilta. Se melkein tapoi. Se ounahto! Näh. Mm. Me ounaa sen äijän. Varmaan ne on proita. En mä meekään, siellä on ikonikki. Ei ikonikki ole proita. Se on joku snaikki. Voi hemmetti, tässä on vielä... Tässä on joku leivalegit. Tässä on joku levon skini. Bru. Ikoti. Se näet levelin. Tässä on ikkunat auki. Niin on aina. Ai niin, kun silloin kun ne lähti sieltä, niin silloin ne jätti, ne jätti ikkunat auki legit. Mulla on 11 tähteä. Nais. Mä oon muista mun tätä. Pakle passii. Mä oon tossa kohtaa myös. Mä oon tuonne sapinan. Apinaskin. Sä sait apinan. Sun pitää joku ostaa vielä. No ylhäältä. Tääkin puuttuu, sitten toi ja sitten nää bännerikon. Sitten mun puuttuu. Sä tarvitset bännit, että sä saat sen patlepassin. No et mulla on tää. Mun pitää olla 80 leveli. Patlepassi. Mä haluun vähtää skini. Halli poikka sai täällä siis sexy babyn. Kini. Sä oot isi, sun puuttuu enää kaks, niin sä oot Dark Vaderin kohdalla. Okei. Sitten backbling. Ei sä pinä ollu backblingiä. Ei tällä. Toi on muuten hieno backki, jos laittaa ton back. Tänkö? Ei kun ton mustan sydämen vieressä, niin se olisi hieno backki. Jei vain geno. Noin. Sulla on koko Sabinan päkki. Ei kun ei oo muuten backbling, niin mä voin hän nopeasti. Se on reppua joo. Niin. Tää video voisi olla tässä, kun tää video on tässä, koska tää kestää. Tää video oli tässä, mutta tää oli seuraava video.